Tervehdys. Tervetuloa Kaarinan liikuntapalveluiden tuolijumppaan. Mun nimi on Päivi ja mä näytän teille liikkeet tuolilta. Ja mun työkaveri Mia näyttää teille liikkeet seisten tuolitukena. Se mitä sulla nyt tarvitsee siellä kotona olla, niin tukeva tuoli, mikä on tasaisella alustalla. Ja sellaiset sukat, mitkä ei ole liukkaat. Ei siis mielellään villasukat jalassa, vaan sellaiset tukevat hyvät sukat tai sitten kengät, mitkä on tasapohjaiset, sisäkengät. Tuolilla on tässä sellainen asento, että olet tuolin etuosassa, jalkapohjat lattialla, varpaat, polvet, lonkat samassa linjassa ja hyvä ryhti. Sitten kun sä teet seisten, niin ota sellainen asento, että seisot tukevasti siellä tuolin takana tai tuolin sivussa ja sulla on koko ajan se tuoli siinä varmuuden varalta tukena. Sen lisäksi on hyvä, että sulla on mukana juomapullo tai lasillinen vettä siinä lähellä. Jos teet liikkeet pyörätuolilta, niin muista laittaa jarrut siitä pyörätuolista päälle. Jos sulla on apuna rollaattori, niin se rollaattori voi ottaa tähän tuolin eteen niin, että laitat siitäkin jarrut päälle, niin sitä voit käyttää tukena tuolilta ylös noustessa. Ja yksi vaihtoehto on myös, että sulla on pöytä siinä lähellä, mistä voit ottaa tarvittaessa tukea. Hyvä, sitten me ollaan varmaan valmiita aloittamaan. Hyvä, lähde pyörittelemään hartioita. Mä tässä kerran ullakolle yksin tapusin, ja sattumalta vanhan raavin siellä aukaisin. Hyvä, ja lähdetään sitten marssimaan. Niin löysin vanhan polkiharkun siitä kerron nyt. Sen pöystä kun tunnistin ja sitä käyn. Hyvä, liikuta käsiä mukana. Vanhan harkun päälle istahdin. Hyvin menee. Hyvä, pysäytä jalat. Seuraavaksi tasapainoliike. Vie painoa pakaralta toiselle ja seisten jalalta toiselle. Hyvin menee. Koita pitää hartiat rentona. Hyvä, ja otas taas marssi. Ja marssia voit tehostaa niin, että tuotkin polvea korkeammalle. Hyvä, ja seuraavaksi tasapainoliike. Tasapainoliikettä voit tehostaa sillä, että nostat vähän pakaraa ylemmäksi tai seisten tehdessä. Jalka nousee pikkusen lattiasta ylös. Pidä kuitenkin vatsa tiukkana. Hyvä, ja taas marssitaan. Jos sulla on sellainen tilanne, että jalat ei liiku, niin muista, että käsiä voit liikuttaa koko ajan ja voit vähän tehostaa, jos sitä käsiä liikettä. Hyvä. Ja tasapainoliike. Tasapainoliike tuntuu jonkun verran siellä vatsalihaksissakin, eiks niin? Tasapainoa kannattaa harjoituttaa mielellään ihan päivittäin. Hyvä, ja marssi taas. Kuuntele omaa oloas, eli meet sen mukaan, kun itsestä hyvältä tuntuu. Hyvä. Ravista vähän jalkoja ja käsiä. Sitten lähdetään pyörittämään hartioita.
Muista siinä tuolilla, että tuolin etuosassa seisten sulla hartioitten levyinen haara-asento. Hienosti menee. Vaihda niin, että pyörität vaan yhtä hartiaa. Hyvä, vaihda toiseen hartiaan. Hienosti menee. Vaihda toiseen hartiaan, mutta pyöritä eteenpäin. Ja toinen. Hyvä, ja otetaan varssiliike välillä. Hienosti menee. Hyvä, jalat pysähtyy, ota hiihtoliike. Ja hiihtoliikkeessä muista kuitenkin pitää vatsa tiukkana. Pikkusen etukeno asento kuitenkin. Ja muista, että näissä liikkeissä voit seurata joko Miiaa tai mua sen mukaan, kummin sä teet istuen vai seistä. Seuraavaksi ota hartioiden pyöritys. Ja voit tosiaan vaihtaa, voi tehdä välillä istuen, välillä seisten. Hyvä, hartioiden pyöritys eteenpäin. On rakkautta nähtytte ja monta tuhella. On kuullut kielän ylpeä ja kylmän katkeraa. Saada hartioihin hyvin liikkuvuutta ja yläselkä. Hyvä, ja otetaan seuraavaksi taas marssit. Jos sulla on ongelmia toisen jalan kanssa, se ei nouse niin hyvin, niin muista, että sä voit näissä liikkeissä nostaa käsillä ja auttaa sitä jalkaa. Hyvä, ja seuraavaksi hiihtoliike. Sä voit hengitellä vuoroin sisään, vuoroin ulos. Hyvä, ja liike lyhenee. Hyvä, ravistele vähän käsiä. Pysy tuolin etuosassa. Kato, että sulla on varpaat ja polvet, lonkat samalla linjalla. Lähde nostelemaan kantapäätä vuoroin ylös. Ja seisten ihan sama juttu. Kato, että sulla on hartioiden levyinen haara-asento. Varpaat osoittaa suoraan eteenpäin ja nostellaan kantapäitä ylös. Ja muista, että sä voit auttaa sitä toista jalkaa, jos on tarve. Jos ei käy jalat liiku, niin nosta vaikka käsiä huomioon. Hyvä, otetaan seuraava liike vielä kantapäätä sivulle ja palauta keskelle. Hyvä, ja otappas vähän ripeämpää tahtia. Tai omaa tahtia. Ja voit auttaa sitä toista jalkaa, jos on tarve. Tai liikuttaa käsiä vaikka mukana. Hyvin menee. Hyvä, ja viimeiset kantakosketukset. Hyvä, jätä jalat vierekkäin. Nosta taas kantaa ylös. Jos haluat tätä liikettä tehostaa, niin voit nostaa molemmat kantapäät yhtä aikaa.
tää liike niin, että teetkin singer-liikettä. Vuoroin nousee kantapäät, vuoroin varmaan. Ja muista, että aina voit tehdä myös vuorotelle, jos on liian raskas. On hyvä saada nilkkaan liikkuvuutta, se myös vaikuttaa meidän tasapainoon. Hyvä ja viimeinen. Hyvä, ja otetaan taas kantakosketus. Kädet voi ottaa sieltä mukaan. Hop. Hyvä, ja ravista jalkoja. Ravista käsiä. Hyvä. Eli tuolissa on siinä tuolin etuosassa. Ja jalkapohjat taas tukevasti siellä lattialla. Ja seisten ota hartioittelevyyden haara-asento ja taas ne varpaat ja polvet samalla linjalla. Hyvä. Sitten ollaankin valmiita. Vie kädet suoraan eteenpäin. Aloitetaan soutuliikkeellä. Vie kädet kyynärpää johtoisesti taaksepäin. Jos tämä liike tuntuu vähänkin raskaalta, niin voit tehdä vuorotellen. Silloin meillä tulee vartioihin vähän enemmän liikettä ja liikkuvuutta. Tämä liike tuntuu lapojen välissä. Hyvä ja viimeinen vetä. Hyvä, ravista vähän hartioita. Tuolilla ollessa peruuta pakarakävelyllä taaksepäin. Nyt tehdään etureiden liike, mikä on yksi tärkeimmistä. Vatsa tiukkana, lähden nostamaan jalkaa ylöspäin ja palauta hitaasti alas. Mia näyttää tuolla seisten saman liikkeen, mikä on huomattavasti vaativampi. Tuntuu myös siellä etureidessä, mutta muista tehdä liike hitaasti. Tässä ei ole tarkoitus tehdä nopeita liikettä. Käsillä voi tunnustella, että tuntuuko ihan oikeasti siellä etureidessä. Ojenna jalan, niin ojenna se lähes suoraksi, mutta ei lukkoasento. Ja viimeinen nosto. Hyvä, vähän ravista. Tuu tuolilla pakarakävelyllä eteenpäin ja seisten teet tasapainoliike välissä. Otetaan sitten taas soutuliike. Ja kyynärpää johtaisesti taakse. Alkaakohan olla ranta jo lähellä. Liike tuntuu siellä lapojen välissä. Hyvä ja viimeinen veto. Hyvä, ravista vähän. Ja palaudu taas tuolissa sinne tuolin takaosaan. Ja lähden nostamaan jalkaa. Sama liike istuen ja seisten, vatsa kuitenkin tiukkana, hartiat rentona ja tuntuu etureidessä, tunnustele. Tarkista kuitenkin, että sulla pysyy koko ajan se polven ja varpaitten linja ja lähtee lonkasta asti. Vielä menee muutama toista. Ja hyvä, ravista vähän. Pysy edelleen, tai tuu tuolissa siihen tuolin etuosaan. Ja seisten hartioittelevyyden haara-asento. Nyt lähdetään kohta bussin kyytiin. Nostapas kättä ylös, ollaan pysäkillä, että halutaan kyytis. Täällä ollaan. Hyvä, nyt
kuski huomasi meidät ja nappasi kyytiin, mutta me lähdetäänkin auttamaan kuskia. Ota ratista kiinni ja lähde pyörittelemään, eli lähdetään ohjailemaan. Tämä liike tuntuu hyvin tuolla selässä, voi tuntua ihan alaselässäkin asti. Koita pitää hartiat rentona. Hyvin menee. Hyvä. Päästä kädet rennoksi, suorista selkä. Näpäytä varpaalla eteenpäin. Voit kuvitella, että sulla on siinä lattialla viiva, minkä sä ylität vuorotellen varpain. Tää liike pitäisi tuntua myös pikkusen vatsalihaksissa. Ja seisten ihan sama liike. Hyvä, pysäytä jalat ja lähes taas ajelemaan. On paljon mutkia. Itse päätät kuinka pitkälle sitä rattia väännät. Liike tuntuu sinne alaselkään asti, mitä pidemmälle se ratti vääntyy. Hyvä, pysäytä ratiliike. Morjestappa, sinne näkyy tuttuja siellä tienposkessa. Hyvä, jätä kädet tähän keskelle. Ota jalka, liike. Voit nostaa jalkaa vähän ylemmäksi, tuntuu enemmän vatsalihaksissa. Hyvä. Ravista vähän jalkoja, ravista vähän käsiä. Hyvä. Pyöräytä hartioita. Ja lähde sitten keinumaan. Rytmi poleron kun kaikutaan, saavutaan keinumaan. Ja itse taas päätät, minkä verran itseäs haastat. Nouseeko pakara vähän ylös sieltä tuolista. Pelkkä pääliikekin jo tekee sen liikkeen, että sä siellä keinahtelet. Hyvä, pysäytä liike. Otetaan sitten reiden loitonnus, eli vie polvea ulkokiertoon ja palauta takaisin keskelle. Ja sitten toinen jalka. Tämä liike vahvistaa meidän pakaran ulko-osaa. Ja kun jalka palautetaan, niin lähentäjälihakset tekee töitä. Muista, että sitten toista jalkaa. Sä voit aina auttaa käsillä, jos tuntuu siltä, että se tarvii vähän apua. Jos jalkojen liikkumisen kanssa on ongelma, niin tee samaa liikkeitä käsillä. Hyvä. Pysäytä liike. Ota keinumisliike väliin. Hyvä. Seuraava liikkeen mä näytän teille niin, että mä laitan tämän tuolin sivuttain. Tuu tuolissa tuolin toiselle puolelle. Ja lähde viemään jalkaa taakse ja palauta siihen viereen. Seisten voit tehdä halutessasi vuorotellen, mutta istuen meillä on helpompi tehdä yksi jalka kerrallaan. Tässä harjoitetaan pakaran suurta lihasta. Tämän liikkeen vahvistaminen on tärkeä, että meidän lonkan ympärillä olisi vahvoja lihaksia. Ja viimeinen. Hyvä. Tuu tuolissa, tuolin toiselle puolelle ja otetaan toinen pakara. Ja lähden viemään taakse. Hyvä. Muista pitää kuitenkin vatsa tiukka.
Hyvin menee. Tunnustele, tuntuuko pakaralihaksessa. Hyvä, ja viimistä viedään. Hyvä. Mene tuolissa, tuoli etuosa. Voit vähän ravistaa, jos siltä tuntuu. Hyvä. Ota seuraavaksi vastakkainen polvi ja vastakkainen käsi. Tätä vatsalihasliikkeen. Ja tässä voit itse päättää, haluatko tehdä haastavammin. Voit myös tuoda vastakkaisen polven ja kyynärpään yhteen. Mut tee sillä tasolla, kun susta itsestä hyvällä tuntuu. Hyvä, pysäytä tää liike. Seuraava liike on tuolilta ylös nousu. Mä käännän taas sivuttain, niin näen paremmin. Katso, että sulla on varpaat ja polvet samalla linjalla. Tuu tuolin etuosaan. Ja seisten voit tehdä kyykkyliikkeen. Eli katso, että sulla pysyy varpaat ja polvet samalla linjalla. Ja ihan niin kuin tuolille istuisit. Istuen nojaa vähän eteenpäin. Ja punnera itse ylös. Ja hitaasti laskeudu alas. Ja kun tuut ylös, niin muista, että sulla on hyvä ryhti. Hartiatkin menee taaksepäin, selkä suoristuu. Jos tarvit ottaa tukea esimerkiksi rollaattorista tai pöydästä, niin ota vaan se tuki siihen mukaan. Mene omaa tahtoon. Muista jarruttaa alas mennessä. Alasmeno ei ole semmoinen nopea tömähdys, vaan hitaasti. Liike tuntuu reisissä ja pakaroissa. Ja viimeinen ylös nousu ja jää alas. Voit vähän ravistaa. Ota taas vastakkainen käsi, vastakkainen polvi. Ja voit ottaa myös kyynärpään ja polven, jos haluat. Mä näytän tämän helpomman tavan ja Mia näyttää vaativan. Hyvä. Käänny vielä sinne tuolille ja seuraavaksi otetaankin kiertoliike. Oot tuolin etuosassa tai taas siellä tai hartioittelevisessä haara-asennossa. Lähde tekemään kiertoliikettä. Kiertoliike tuntuu siellä vatsalihaksissa ja selkälihaksissa. Tuntuu hyvältä selkärangassa, kun se saa sitä kiertoa ja liikkuvuutta. Mutta jos sulla on jostain syystä kiertoliike kielletty, niin silloin voit tehdä esimerkiksi taivutuksia käsillä näin puolelta toiselle. Hyvä, pysäytä pikkuhiljaa tämä liike. Lähde pyörittää hartioita. Hyvä, vaihda hartioiden pyöritys eteenpäin. Muista myös hengitellä rauhassa. Hyvä, seuraavaksi lähdetään tekemään selän pyöristysliikettä. Eli vie leuka rintaan. Pyörätä hartiat ja ojentaudu sinne eteen nikamalta alas leukarinnassa. Ja tuu hitaasti omaan tahtiin leukarinnassa ylöspäin. Hyvä, pyöritä hartiat taakse. Ja taas hartiat eteen, vielä leukarintaa ja pyöristä selkää. Ihan niin kuin kissa pyöristää selkää aamuisin ja päiväunilta herätessään. On hetki siellä alhaalla.
Ja lähde sitten tulemaan hitaasti leuka rinnassa ylös. Ja hartia eteen, leuka rinta ja vielä kerran mennään alas. Muista hengittää rauhassa. Etenkin jos sulla on verenpaineen kanssa ongelmia, niin tuu hitaasti ylös, ettei huimaa. Ja parata hartiat, musta leukka. Pyöritä pikkusen vielä hartioita taaksepäin. Ja lähde sitten tekemään kiertoliikettä. Tunnet, kuinka liike lähtee sieltä keskivartalosta, hartiat on rentoina. Hyvä. Ja päästäpäs hartiat rennoksi, ravista vähän. Hyvä. Seuraavaksi otetaan reiden koukistusliike. Mä näytän taas sivuttain. Entä toinen jalka koukkuun, otsin tuolin etuosassa. Toinen jalka suoraksi ja lähdet sitten viemään kantapäätä kohti pakaraa. Ja saman liikkeen voit tehdä seisten ja voit tehdä vuorotellen, niin tämä on kevyempi tehdä. Takareidessä pitäisi tuntua. Ja jos ei tunnu, niin purista vähän pidemmälle vielä sitä kantapäätä. Vatsa pysyy tiukkana. Hyvä, hienosti menee. Ja viimeinen. Hyvä, ravista vähän jalkoja. Ja ota sitten hiihtoliike. Päästä kädet rennoksi ja ota taas se reide, koukistus, eli jalkaa sinne tuolin alle. Hyvin menee, vatsa pysyy tiukkana. Tuolin ollessa voit pitää täältä tuolista vähän tukea, niin selkä ei mene notkolle. Hyvä, jätä jalat taas paikalle ja ravista vähän. Ota sitten taas se hiihtoliike. Jos teet on useampi siellä ruudun takana, niin sehän voit myös kurkata, että ketä sieltä näkyy, niin kurkkaa sieltä kainalon alta. Liike vähän laajenee. Ai tuolla näkyy Miia, moro! Hyvä. Ravistele kädet ja jatka vielä sitä reiden ojennusliikettä, eli vie jalkaa sinne kohti pakaraa. Seisoma-asennossa kanssa muista pitää ryhti hyvänä, vatsa tiukkana. Hyvä. Ravista jalkoja välillä ja ota sieltä se hiihtoliike. Eli itse päätä, kuinka laajaa liikettä teet. Tämä tekee hyvää sinne hartioille ja selän liikkuville. Hyvä. Nyt me ollaan tehty meidän lihaskuntoliikkeet. Mutta jos sä haluat vielä tehostaa ja jatkaa, niin voit tehdä uudestaan ne lihaskuntoliikkeet. Mutta nyt olisi hyvä hetki ottaa hörppy vettä. Ja sen jälkeen ruvetaan lopuksi venyttelemään. Sitten ruvetaan venyttelemään. Jos teet tuolilta, niin istu tuolin etuosassa, mutta niin, että sulla on kuitenkin pakarat siellä tukevasti tuolin päällä. Toinen jalka koukussa ja laita toinen jalka suoraksi. Seisten ihan sama liike. Voit pikkusen joustaa sillä koukussa olevalla jalalla. Nosta suorana olevassa jalassa varpaa ylöspäin
lähde nojaamaan ylävartalolla sen suoran jalan puoleen. Ja nyt on tarkoitus, että se venytys tuntuisi täällä reiden takaosassa. Voi myös tuntua siellä pohkeessa, pitää enemmän varpaita nostaa ylös. Hengitä rauhassa, tunnustele, tuntuuko jalan takaosassa. Hyvä. Nouse sitten hitaasti omaan tahtiin ylös ja vaihda toiseen jalkaan. Eli taas jalka suorana varpaan ylöspäin ja nojaa sinne suorana olevan jalan puoleen. Hengitä rauhassa. Ja tuu hitaasti omaan tahtia ylös. Sitten voit vähän ravistaa jalkoja. Otetaan seuraavaksi reiden etuosan venytys. Mia näyttää tuossa seisten sen perusvenytyksen, missä otetaan jalkaterästä kiinni. Tai sitten jos et saa jalkaterästä, voit ottaa puntista kiinni ja vie kantapäätä kohti pakaraa. Istuen voidaan tehdä niin, että vie jalka tuolin alle. Ja jännitä vatsalihaksista, nojaa taaksepäin. Hengitä rauhassa. Hyvä. Ja päästä rennoksi. Voit vähän ravistaa ja ota toinen jalka. Vie taas kantapäätä kohti pakaraa. Tai sinne tuolin alle vatsatiukkana, nojaa taaksepäin. Venytys pitäisi tuntua reiden etuosassa. Kuten seistä, niin voit vahvistaa vielä liikettä tuot lantiosta eteenpäin. Hyvä, hartiat on rentoina, vatsat on tiukkana. Hyvä, ja päästä hitaasti venytys vapaaksi. Ravista jalkoja. Venytetään seuraavaksi selkä. Istu tuolilla niin, että kuitenkin on pakarat tukevasti siellä tuolilla. Seisten, hartioitteleminen haara-asento. Lähde viemään leukaa rintaa. Pyöristä selkää, ihan niin kuin kissa pyöristää selkää. Me alaspäin, hitaasti. Hengitä rauhassa. Voi vähän kurottaa käsillä varovasti sinne eteenpäin, niin että saa selässä vähän liikkuvuutta siellä lisää. Hengitä edelleen rauhassa. Hyvä, pysäytä kädet. Tuu hitaasti leukarinnassa ylös. Pyöräytä vielä hartiat. Hyvä. Mä käännyn sinne teihin päin ja Mia tulee kans tohon tuolille istumaan. Seuraavaksi venytetään nimittäin pakarat. Ja pakarat on helpompi venyttää tuolilta kaikkien. Istu tuoli etuosassa niin, että sulla on toinen jalka lattialla. Ja lähden nostamaan toista polvea niin sen halaukseen kohti hartiota. Mutta pidä hartiat rentoina. Jännitä vähän vatsasta. Tunnustele, tuntuuko siellä pakaran seudulla tai tuolla takareiden yläosassa. Lähde sitten kääntämään tätä samaa polvea kevyesti kohti vastakkaista hartiaa. Nyt venytys pitäisi kohdistua enemmän sinne pakaraan. Pidä kuitenkin hartiat rentoina. Ja päästä vapaaksi. Ota sitten toinen polvi halaukseen. Hengitä rauhassa. Hartiat pysyy edelleenkin rentoina. Hyvä. Lähde sitten polven ulkoreunasta kääntämään kohti vastakkaista hartiaa. Toisella kädellä voit pitää sieltä tuolista vähän tukea. Voit kääntää vähän enemmän ja tunnustella, tuntuuko venytys. Hyvä, päästä hitaasti rennoksi. Hyvä. Otapas kädet sinne eteen. Laita kädet yhteen, ristiin,
ja työnnä eteenpäin. Vielä leuka rintaa, nojaat vähän sinne eteenpäin. Lähde sitten kiertämään, niin kuin kiertäisit rattia toiselle puolelle. Tunnet venytyksen siellä lavan seudulla, mutta jos sulla on alaselkäkin jumissa, niin mitä enemmän kierrät, niin tuntuu sinne alaselkään asti. Jos tää on sulle haastava liike näin, niin voit tehdä sillä bussin rattiliikkeellä saman venytyksen. Hyvä, tuu hitaasti takaisin keskelle ja kierrä sitten toiselle puolelle. Muista hengittää rauhassa. Hyvä, palaa hitaasti keskelle. Voit vielä painaa vähän käsistä sinne eteenpäin ja tunnustella, tuntuuko lapojen välissä. Voit vähän vaikka keinuttaa. Hyvä, ja palaa hitaasti takaisin ylös. Pyörät hartiat. Hyvä, pysäytä sitten hartiat paikalleen. Tunnustele, onko sulla selkä suorana, pää siellä selän jatkeena. Hengitä vielä rauhassa ja lähde sitten viemään päätä kohti toista hartiaa. Eli venytetään niskaa. Nyt sä voit leuan asentoa vaihtamalla hakea sen kaikista tiukimman kohdan. Jollakin se on siellä niskan puolella, jollakin tuntuu enemmän kaulan puolella. Ja tietenkin jos lääkäri on vaikka kieltänyt sut niskan venyttämisen, niin sit jätät tän sivuttaisvenytyksen välissä. Nouse hitaasti ylös. Ja vie sitten pää toiselle. Muista hengitellä rauhassa. Ja voit taas leuan asentoa vaihtamalla hakea sen kireimmän kohdan. Venytys pitäisi tuntua siellä pitkällä sivulla. Hyvä. Nouse hitaasti ylös. Hae päälle hyvä asento. Vie sitten seuraavaksi leuka kohti rintaa. Hae leualla semmoinen kaksoisleuka-asento ja pyri siihen, että venytys tuntuisi siellä niskan suorissa lihaksissa. Jos ei vielä tunnu, niin voit kevyesti painaa takaraivosta. Hengitä rauhassa. Hyvä, päästä sitten kädet irti. Ja nosta hitaasti päätös. Hyvä. Pyöritä sitten vielä hartiat. Ja vie seuraavaksi kädet sivulle. Avaa rinta. Hyvä. Ja sitten anna itsellesi kunnon rutistushali. Hyvä. Ja vähän keinuttele puolelta toiselle. Hyvä, ja otetaan vielä toisinpäin. Ja kädet sivulle ja laitatpa kädet toisinpäin ristiin. Nyt kuvittelet, tapaat pitkästä aikaa jonkun oikein hyvän ystävän, ketä olet halunnut nähdä ja rutistat sinne. Hyvä. Anna vähän taputuksia sinne hartioille ja anna vielä taputuksia itsellesi. Kiitos sulle hyvästä jumpasta. Toivottavasti sullekin tuli hyvä olo. Ja suositellaan, että teet näitä jumppia aina silloin tällöin, vaikka päivittäin tai joka toinen päivä. Moi moi! Moikka!